Hei! Me STEA-analytyksillä olemme vuosien aikana auttaneet useita organisaatioita muuttamaan asiantuntijoiden hiljaisen tiedon ja käytännön osaamisen matemaattisiksi simulaatiomalleiksi. Simulaatiot mahdollistavat eri päätösten vaikutusten arvioinnin, esimerkiksi toiminnan osan ulkoistuksen tai resurssien kohdentamisen vaikutukset lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. Tämä auttaa sinua välttämään ei-toivottuja sivuvaikutuksia ja vähentämään päätöksenteon riskejä. Ota yhteyttä, niin tehdään yhdessä kartoitus sinun organisaatiosi tarpeista.